Taloyhtiön asukas. Perpu alakerta entisen halkavarasta avattu kuntosali. Jokainen voi tuoda myös omia välineitä sinne. Vain taloyhtiön asukkaan. Minä kävin kahtamassa sitä kuntosalia, niin siellä on ollut vain soutu. Semmonen vitu 70-luvulla oleva soutulaite. 70-luvulta oleva soutulaite oli siellä kuntosalilla. On perkele kyllä varsinainen. Että semmonen kuntosali. Varmaan kohta siitäkin pitää pyydettää maksua, saatana, että kun teillä on kuntosali. Mikä kuntosali? Mikä vitun kuntosali, saatana? Vanha vitun paska vehe siellä vaan. Yksi paska vehe siellä, niin kuntosali. Vittu syökkää paskaa, saatana. Katsottapas, mitä on postia tullut tuolla. Mikä se tämä on? Mikäs koira se tämä on? Mikäs koira se tämä on? Siinä on mulla semmonen koira. Tämä on semmonen kynkoira. Tuo. Juu. Moropottu on saarnut sun vokeja kohta 4 kuukautta. Oot asiallinen äijä, laitan pikku lahjan. Laitan samalla kirjekuoren mukaan, niin voisitko laittaa tarve. Ja 2G20 pussi. Miska 12 V Jyväskylä. Tarrat kyllä laitetta. Miska laittu lähemmän, mutta ei me Miska mitään nuuskaa sulle nyt laiteta. Nyt. Liian pitkälle menettämään touhukuun. Nyt on patu taikanurkka ja tuossa on tuollainen lenkki, 2 lenkkiä. Kiinni tosissa, nui. Nyt laitetaan lenkki tuonne kätteen, nui. Taikasormi tänne nyrkkiin. Näin. Ja sitten himsala, pimsala, pimsala, hokkus, pokkus ja tadaa, vittu! Näettekö? Lenkkejä onkin 3. Mistä ilmestyi 3. lenkki? Ja se on vittu potuun taikanurkka, saatana. No eilen naaratti tuossa mulle laittoi viestiä tuota... Viestiä joku... Katsoja, mutta se sanoi, että tuota, tässä kirjoitti, että tuota, voisitko sinä laittaa hänelle paijan, semmoisen pottukorran paijan, että tuota, hän on kaikista isoin fani ja tuota, ja. Mutta sitten se kuitenkin, niin, sitten se sammaa syssy, niin tuota kysyy, että mitenkä on pemari toiminut. Niin, minä sitten kysyin, että katsotko sinä niitä videoita? Mutta kahto, että hän kaikki videot on kahtanut, että hän on iso fani. Mä näin sitä niin, että Pemarihan on myyty jo vuonna kiveessä. Minun käsitys on ainakin se, että jos joku on se iso fani, niin ei se multa sitä paettoa rupea ruinnomaan, vaan se mennään sinne nettikaappaan ja ostaa sen paijan tai lippiksen tai minkä muu, että jos se iso fani on, että eihän se multa sitä rupea ruinnomaan. Mutta on siellä oikeasti. Mutta on sillä semmosiakin, jotka on nuo videot kahtanut oikeesti, niin saattanut 3 kertaa katsoa kaikki videot läpi, että ne muistaa niistä videoista tota, semmosia asioita, mitä minä itsekään muistan. Niin tota, ne on niitä, just niitä isompia faneja ja välillä naarattaa just kun niitä tullut niitä viestiä, että minä olen isoin fani, mutta sitten se kyssykin tota, samaan syssy, että tota, jonkun semmoisen asian, mikä on vasta ilmennyt tai minkä kaikki tietää. Kahtokkeppa 2 eurolla aloitin pellumisen ja siellä on nyt 43 euroa.
Joo, sieltä tuli 40 otin ulos 2 eurolla. 2 eurolla 40, ei se huono. Ei se nyt huono tienesti oo. Kyllä se joskus kannattaa tuo paskamakasiinissakin käänti. Minä en nuhin pelikonnesi yleensä kun euron 2 laitan ja jos sillä ei tule, niin sitten ei tule. Jotkut ne saattaa perkele, ne saattaa monia kymppiä tunkki tuommoisen vehkeeseen ja sitten ne voittaa 20 ja ne on iloisia. Jee, minä voitin. 2 euroa maksimissa. Voipa laittaa kaapparesun jälkeen. Pyykkituvassa ja tämäkin kone laitettu tämmöisellä. Ennen tämä on sillä, että tänne kirjaan vaan merkittiin, milloin pesee pyykki ja sitten laittoi laskun, niin kuukkava ajalta sitten paljon on pesee. Mutta nyt on tämmönen vehe laitettu tänne, mitä hän pitää. Siitäpä. Siitäpä lyöttiin koneet tuliin. Mitä minun silmäni näkevät täällä? Mitä oot Bruno tehnyt? Sinä oot perkele piästänyt linnut, kuule. Sä oot linnut piästänyt, Bruno. Bruno, perkele. Sä oot linnut piästänyt. Helvetti, kun se tuo Bruno on tuo ove aika. Se on nyt, että on linnut. Missä sinne on ne 2 muuta lintua? Missä ne on ne linnut? Mitä helvetti? Mitä helvettiä? Se on tuo, ne on tänne tullut nuo linnut, saatana. Perkele, ne on teillä olohuoneessa. Bruno, nyt sinä oot kyllä semmonen sankari ollut, että... No niin, nyt vittuu tätä papukaijata. Menkepä nyt sinne. Nyt, jumalauta! Menkepä sinne oman tallonsa. Tiedäkö minun pitää koko päivä sinun perässä juosta, saatana. Vittu, tänne kuoppi. Tänne kuoppi. Kuoppi on mennyt yksi papukaija piiloon. Ei vittu. Vitu papukaijalla kuhapissa! Ei vittu mikä vaan! Ei vittu! Ei vittu! No papukaijalla! Ei papukaijalla kuhapissa vittu! Ei! Antakaa minun kaikki kestää! Ei vitun papukai! Sielläkö sä oot kuopissa piilossa, perkele? Huhhuh! Hei vittu! On nämä asukkia! On nyt on kyllä se... On perkele elukota kuule! Huhhuh! Joo, tuli tuossa tuossa siivottua. Sängyn siirsin tuonne toiseen nurkkaan nyt tuolta ja tuonne siirsin nuo tavarat ja siinä on aina kun siirrittää sitten tavarata, niin se on välillä aina hyvää muuttoa, vähän järjestystä, niin sitä väkisinkin jää kaikkien tuollaisen vehkeiden alle, niin pölyjä ja tuommoisia, niin se on kaikki puhtaas pölyt ja tuolla, niin minä kyllä siivoo aika usse, että joka päivä tullaan vähän siivottua, että minä tykkään kyllä itse, niin se on yllättänytkin itse asiassa monet niin oikeassa elämässäkin, että minä olen luonteeltaan aika siisti. Aika siisti, että minä tykkään, että on siistiä. Ihan sen takia sitten, että kun elukka on koira, elukoita kun on Bruno ja noin, niin kyllä sillä pitää elukalla. Kyllä ainakin, niin kyllä sillä elukallakin on parempi olla, kun ei ole pölystä ja paskasta. Ei se ole koirankaan mukava hengitellä pölyjä ja tuommoisia. Kyllä siistiä pitää olla. Se on ehoton asia. Enkä minä tykkää, minä en tykkää olla, jos on lattiat pölyissä ja paskassa ja näin. Niin
se on ilikkeä olla sillä. Ja just minä en sen takia, minä en just mitään mattoja ja tämmösiä hankin lattiolle. Tämä on helppo tämä lattia pitää näin puhtana ja sitten kun sinne olisi mattoja ja kaikki, ne kerree vitusti pölyä ja koirankarvoa ja tuommoista, että joutuisi jatkuvaan sitten puhistamaan ja nuin ja tota. Niin kuin tavaroista, että mulla on semmonen, että tavarat pitää olla just niinku järjestyksen, ne ei sua olla. Mulla on semmonen, että tämä esimerkiksi tämä vilimi tässä, niin se ei voi olla nui. Se ei voi olla nui, kun se pitää olla näin. Ja just sillä, että kaikki kaakosijaitimet ja näin, niin ne pitää olla oikeaan järjestyksessä, että tämä pitää olla näin, tämä isompi tässä ja näin. Ja kaikki mulla on kaikki just niin kuin kaikki kaakosijaitimet ja tällainen pitää olla nui suorassa, nui ja kaikki tavarat näin. Mulla on monesti aina kaverit. Joskus aina kaverit tekee källiä, että kun ne käypi, niin ne siirtää, jotta vaikka tätä suottuu, ne siirtää tämän näin. ne tietää, että minä olen vittu sanon siitä ja minä laitan sen takaisin sitten nui. Minä en tiedä, kyllä niitä on muitakin ihmisiä ja on varmaan muitakin ihmisiä, kyllä on samanlainen. Kun nuo sanotaan, että jos nämä tavarat on tässä, niin eihän se ole järkevän näköinen, jos on nui. Kyllä se pitää olla niin kuin tässä. Että vittu, jos se joku siirtää tuohon, niin minä siirrän sen takaisin, se on ihan varma. Toivottavasti tästä ruppee ilmat lämpiämmän ja ruppee minihammetakin tulemaan tuonne katukuvaan. Ai kun sillä hame alla se ihana pikku nupukka, kuule märkänä on. Mitä ei tarvitsisi kuin pikkusen hammehelemmoa kuule nostaa ja vähän lipaasta sieltä ihanien häpyhuulien välistä niitä ihania aromeita.